No niin, huomenta kaikille ja tulkaa siihen viivalle, päästään aloittamaan. Ja tervetuloa Kamppailutaituri ykköseen. Minä olen Sami. Mä oon Selja. Mä olen Ykä. Tämä Kamppailutaituri ykkönen on sellainen, että sen pystyy normaalisti ihan tavallisessa koulun liikuntasalissa vetämään, vaikka me ollaan nyt judosalilla. Ja normaalisti tähän ei tarvita kuin iso määrä iloisia oppilaita, luokallinen. Meitä on tosin kuvauksia varten nyt vaan 6. Eikä sitten sanomalehti ja pino ja roskis, siinä on kaikki mitä tähän tarvitaan. Mutta nyt aloitetaan. Hyvä. Aloitetaan tämä harjoitus kumarruksella. Eli pistäkää jalat yhteen, kädet tänne sivuille ja sitten kumarrataan oppilaat ja opettajat toisillemme. Hyvä. Näin me aloitetaan tämä harjoitus ja tähän myös sitten lopetetaan. Tämä on tervehdys ja tavallaan tähän tilanteeseen harjoitukseen rauhoittuminen. Täällä tänään te tulette suorittamaan tämmöisen kamppailutaiturin taitokortin, tämän näköisen. Ja siellä meillä on 8 eri rastia, mitä me suoritetaan, erilaisia taitotemppuja, ja jokaiset voi saada joko pronssi, hopea tai jopa kultamerkin. Ja te saatte tämän taitokortin niin kotiinne vietäväksi muistoksi tästä päivästä. Ja tämä säännöt on ihan niin kuin normaali koulutunnilla. Yksi ainoa erilainen sääntö tässä on, että kun mä taputan 2 kertaa tai kuka tahansa meistä, niin pysähytte ja menette istumaan lattialle, niin sit mä pystyn ohjaamaan tai me pystytään antaa neuvoja tai jos joku vaarallinen tilanne tulee, niin saadaan pysäytetty se. No just näin, te olette tosi taitavia. Jatketaan sitten vähän eteenpäin. Tulkaa takaisin tuohon aloitusasetelmaan ja lähdetään vähän lämmittelemään. No niin, aloitetaan lämmittely sillä tavalla, että levittäytykää tänne tilaan ympäriinsä. Niin teillä on tämän verran tilaa, että pystytte käsiänne liikuttamaan hyvin eikä osu kehenkään ja näette tänne päin. Ja hyvin yksinkertaisella aloitetaan haaraperus. Ensin ihan hitaasti ja sitten vähän kiihdytetään. Koittakaa pysyä tahdissa. Oho, te pysytte hienosti. Vaihdetaan suuntaa eteenpäin, tämmönen hiihtohyppy, eli lähdetään menemään niin kuin näin päin. Yes. Hyvä. Ja nyt tehdään se vaikea. Kattokaa mun jalkoja. Nyt liike jatkuu, mutta mun jalat lähtee menee nyt näin. Me erotellaan sillä tavalla, että tää on vähän, oho, ei olekaan niin helppo. Kädet menee edestakaisin, mutta jalat menee sivuttain. Tää on helppo. Pyöritetään taaksepäin. Saa olkapäät tässä lämpimiksi. Sitten pyöritetään näin, että lähdetään sekä eteen että taaksepäin. Näin. Aha, miten sujuu? Kumpaankin suuntaan lähdette kokeilemaan. Ylös laitatte kädet ja toinen lähtee eteen ja toinen taaksepäin. Okei, kattokaa tästä, siinä on tilaa ympärillä. Nyt lähdetään heiluttaa käsiä tälleen, että kumpikin käsi menee aina samaan suuntaan. Näin. Hyvä. Tämä menee ihan helposti. Sitten vaihdetaan liikkeet tänne jalkoihin, eli kumpikin aina toinen jalka heilahtaa tuonne toisen sivuun. Hyvä. Sitten otetaan kädet mukaan, jalat jatkaa tätä samaa liikettä. Jos menee sekaisin, voi pysähtyä hetkeksi ja sitten lähtee uudestaan. Ensin ottaa ne jalat ja sitten ottaa kädet mukaan. Nyt me ruvetaan liikkumaan tässä niin kuin eteen ja taaksepäin. Kokeillaan liikkua taaksepäin. Koko ajan naama pysyy tuonne eteenpäin. Hyvä. Ja sitten mennään eteenpäin. Lähdetään harjoittelemaan nyt niin, että mä oon ikään kuin teidän vastustaja. Ja kun mä liikun täältä askeleen eteenpäin, niin teidän pitää ottaa askel taaksepäin. Hyvä. Hyvä. Okei. Sitten vaikeutetaan vähän. Tämä meni hyvin. Nyt teidän pitää edelleen seurata mun liikkeitä. Mutta mä voin joko astua eteen, tai astua taakse, tai sitten mä voin vaihtaa puolta. Hyvä. No niin, nyt on paikat lämpiminen ja hyvä olla ja aloittaa tätä meidän rastiharjoittelua. Se tarkoittaa sitä, että siellä on 8 eri
taitopistettä, jossa jokaisessa voitte suorittaa joko pronssi-, hopea- tai kultamerkinnän tai merkin. Ja koulussa sen voisi tehdä niin, että jakaa porukan 2 tai vaikka 3, jos on vetäjiä sen verran, ja eri puolille salia laittaa niitä pisteitä. Ja jokainen oppilas kerrallaan käydään sitten se merkintä ja rastin lopuksi laitetaan passiin sitten rasti. Mutta nyt me aloitetaan tästä rastista numero 1, jonka nimi on tasapaino istuen. Hyvä. Ensimmäinen, tämä pronssimerkki, se menee niin, että saa nostettua jalat yhdessä, jalkoja ilmassa ja pidettyä niitä 3 sekuntia. Nyt mä lähden katsoa jokaisesta erikseen, miten sä saatte pronssimerkinnän. Pysyykö siinä 1, 2, 3, pronssimerkintä. 1, 2, 3, pronssimerkintä. 1, 2 ja 3, se pysyy hienosti. Hyvä. Eli hopeamerkki menee näin. 1 ja 2 ja sitten alas. Eli 1, 2 ja alas. 1, 2 ja alas. Mä näytän ensin tämän esimerkkisuorituksen. Otetaan jaloista kiinni ja pidetään näin. Katsokaa ensin ja vasta sitten teette. Pyörähdän tähän suuntaan. Tää riittää, kun kerran menee. Mä menin nyt 2 kertaa. Kumpaankin suuntaan voi tehdä tämän saman. Tässä vaaditaan jo jonkun verran kehon hallintaa. Ja lähdetään sieltä päästä kokeilemaan. Nyt katsokaa, että teillä on tilaa tässä näin. Noniin, kultamitalipoika on siellä. Ja nyt ollaan rastilla numero 2, eli tasapaino seisten. Ensimmäinen pronssimerkintä on yksinkertainen. Seistä yhdellä jalalla 3 sekuntia. Ja lähdetään katsoa heti pronssimerkintää. 1, 2, 3, hyvä. Noniin, siinä oli pronssit ja nyt on hopeen vuoro ja se vaatii vähän enemmän, eli nostetaan vähän korkeammalle jalkaa, kattokaa vaan ja 2 kertaa taputtaa tuolla jalan alla. Kunnioittava hiljaisuus, kultamerkinnän vuoro. Se tapahtuu näin. Kattokaa vaan. Kirjoitan oman nimeni toisella jalalla ilmaan. Sillä saa merkinnän. Kuka haluaa olla eka? A, K, U. Kyllä. Anna mennä. Kirjaimet tulee selvästi. No niin, siinä on. Haluatko sukunimen vielä? Ei, se oli kulta. Etunimi riittää siis. Siirrytään 3. pisteeseen sitten. Nyt me lähdetään kokeilemaan jalan nostoa. Kuinka korkealle teidän jalka nousee, se on sellainen taito, mitä tarvitaan potkuissa muun muassa. Ja tässä on 3 tasoa. Nyt pronssitaso on täällä oman navan korkeudella. Hopeataso on täällä oman olkapään tasolla. Ja sitten kullan saa, jos pystyy nostamaan jalan tänne oman päälaen tasolle. Käytetään kohteena tällaista rullattua sanomalehteä, ei kättä, koska siihen voi osua vaikka varpaan kynnet tai jotain. Ja se opettaja tai avustaja, joka tätä kohdetta pitää, aina seisoo tässä sivussa, ettei sieltä tule sit vahingossa varpaat naamaan. Eli jalkapöydällä tulee osuma. Ja tämmönen läpsäsy tonne. Sitten seuraava korkeus. Katsotaan taas täältä. Hartia, läpsäsy, sitten päälaki. Nyt en tiedä meneekö mullakaan enää. Menee varpaan kärjellä vähän piistäen ja sinne ei enää mene. Hyvä. Ja hopeataso. Hyvä. Ja sitten päälaki. Hyvä. Hyvä. Noin. Sinne pamahti. Seuraava eli 4. piste on, harjoitellaan sit lyömistä. Lyödään tänään tällaisen sanomalehtiarkin läpi. Katsotaan ensin ihan ekana nyt tämä nyrkin asento. Elikkä ensin taitetaan täältä nämä sormet sisään, sitten taitetaan siihen peukku päälle.
Sitten voitte kokeilla vielä sitä oikeaa lyöntiasentoa tällä, että painatte sen nyrkin tänne maahan. Näin. Elikkä ei näillä rystysillä, vaan tämä pinta osuu kokonaisuudessaan. Ei nämä rystyset pelkästään, eikä näin. Se on se oikea lyöntiasento. Silloin kun nostatte sen nyrkin tähän teidän eteen, niin tämä ranne on suorana. Tämä on tärkeää sitten, kun lyödään tuonne kohteeseen. Hyvä. Se, joka pitää tätä sanomalehteä kädet suorana, koska jos se on tässä liian lähellä, niin täältä tulee sitten lyönti nenään. Ja asetutaan tähän lehden eteen, käsi siihen oikeaan nyrkkiin ja sitten tästä murskataan läpi. Okei, eli tämä on se pronssitaso. Hopeataso on sitten 3 arkkia päällekkäin, kultataso on 5 arkkia päällekkäin. Pronssitaso oli 1 arkki. Pidäkää tätä arkkia tälleen jännitettynä, niin siinä hyvä. Nonni. Mennään hopeaan. Hyvä. Kultataso. 5 arkkia päällekkäin. Hyvä. Erinomainen suoritus. Sitten kun 4. rasti on ohi, niin jäljelle jää tämmöinen isompi tai pienempi sotku. Eli nyt on seuraavaksi aika kerätä nämä sanomalehdet tänne roskikseen. Ihan rauhassa. Nyt ollaan pisteessä numero 5 ja tämän nimi on voima. Ja tässä on taas 3 vaihetta, jonka ensimmäinen, tämän nimi on kiila. Siinä ollaan tälleen maassa, molemmat hartiat on maassa ja nostetaan keskivartaloa tällä tavalla ylös. Tämä vasen olkapää koskettaa lattiaa ja sen yli oikealla kädellä kosketetaan myös tänne lattiaan, ihan näin. Ja sitten toinen samalla lailla, molemmat puolet. Siinä on hopeamerkki ja sen jälkeen kultamerkki on ihan silta, mikä tarkoittaa, että jalat on aika yhdessä tuolla noin ja sitten tästä nostetaan itsemme tällaiseen asentoon. Ja me voidaan tehdä nyt niin, että aina yksi kerrallaan käydään kokeilemassa nämä kaikki. Siinä on hyvä kiilan muoto. Sitten otetaan seuraavaksi hopeamerkki, noin, kämmenellä kosketetaan lattiaa. Se onnistuu oikein hyvin. Ja sitten kultamerkissä niin silta. Hyvä sillan kaari siinä. Hienoa. Ja sitten ollaan pisteessä numero 6, jonka nimi on liikkuvuus. Se menee näin. Istutaan jalat yhdessä maassa. Ja pronssimerkki menee niin, että te saatte koskettua tällä tavalla otettua noista nilkoistanne kiinni. Voitte kokeilla siinä samalla, mutta katsotaan vielä erikseen ne merkit sitten. Sitten hopeamerkki menee niin, että te saatte varpaiden kärkiin sormet. Tää riittää ihan tähän asti hopeamerkki. Se on nyt niin liikkuva, että se menisi helposti tänne. Ja kultamerkki tulee siitä, kun saat ranteella kosketettua varpaita. Siitä tulee kulta. Siellä on pronssimerkki selkeä. Varpaat. No siellä on jo melkein kultakin. Katsotaan meneekö kultamerkki. Nämä tonne asti. Ja se on... Joo, lasketaan. Tässä on aiheena kuperkeikka. Ja ensimmäinen pronssitaso on, että tehdään ihan peruskuperkeikka. Lähdetään tuolta kyykystä, leukarintaa ja pyörähdetään ympäri. Ja palataan takaisin kyykkyyn. Hopeataso on sitten se, että otetaan tää passi ja laitetaan se tuonne leuan alle. Näin. Sitten tehdään samanlainen kuperkeikka kuin äsken, mutta niin, että passi pysyy siellä leuan alla koko ajan. Näin. Loppuun asti. Kultataso on kuperkeikka niin, että pää ei osu maahan ollenkaan. Hyvä. Se pyöri nätisti. Sitten hopeataso laitat toi leuan alle. Pysy, hyvä. Noniin. Sitten kokeilet vielä kultatason, eli niin, että pää pyörähtää sieltä. Hyvä. Ollaan päästy viimeiseen pisteeseen, eli hyppyyn. Ja nyt me tehdään tässä sekä hypätään että pyöritään. Ensimmäinen taso, pronssitaso, on se, että hypätään 180 astetta, eli puoli kierrosta. Varpaat osoittaa ensin tonne suuntaan,
hypätään puoli kierrosta ympäri. Varpaat osoittaa tonne suuntaan. Hopea-taso on sitten se, että hypätään koko kierros. Eli varpaat osoittaa tonne suuntaan. Hypätään ja varpaat osoittaa jälleen tonne suuntaan. Kultataso. Nyt hypätään jälleen puoli kierrosta, mutta nyt niin, että samalla polvet nousee täältä ylös. Eli vatsalihakset vetää voimakkaasti ylös, polvet nousee. Eli tuonne suuntaan. Ja puoli kierrosta. Hyvä. Sitten hopeataso, ympyrä. Hyvä, se meni vähän ylikin. Hyvä. Nonni. Sen jälkeen voin kysyä, että mikä teistä tuli kaikista mukavinta tässä? Mikä rasti? Asteet. Mikä se oli? Hyppy. Hyppy oli susta mukavinta. Mikä susta oli? Potku. Aha, sait sä kultaa siitä? Joo. Jees. Mikä susta oli mukavinta? Lyönti. Okei, saitko kaikkien 5 läpi? Sain. Hienoa. Kaikki. Kaikki oli mukavaa ja hyvin teittekin ja vielä sulta kysyn. Se venevyys. Joo, se oli hyvä rasti. Tosi hienosti teitte kaikki töitä ja nyt te saatte ton passin mukaan kotiin. Ja tässähän on nyt sitten eri lajeja myös paikkakunnalla. Seuroista saa siitä tietoa sitten enemmän, mutta teille jää joka tapauksessa se passi käteen muistoksi tästä näin. Kiitoksia.